kuorma tulevat toiselle kierrokselle, sen tulee avaamaan Jyri Sisulla. Tero Tarvainen ensimmäisellä 98.35. Ja siihen se pari metriä lisää, niin sittenhän ollaan vitolla täydessä vedossa. Ja taistelemassa tämän kilpailun voitosta 2 kilpailijaa siis veti ensimmäisellä kierroksella ton full pullin. Ja kyllä se lippu heiluu sen merkiksi, että siinä taisi tulla myös sitten täysveto